Joo, huomenta morjus, niin. Joo, tehdään pitkästä aikaa täällä sisällä video. Kun on. Aika viilipäinen keli on tuolla ulkona. Mitä tässä? Mitä tässä? Tässä on käynyt tupakella, niin aika viilipäinen keli on siellä ulkona. Joo, tänään pitää vaihtaa loppu. Korolla on talvirenkkaat. Eli täällä viimeisen vaiheen 2 ja tänään toiset 2. Joo, sitten tänään voisi tehdä sitä esittelyn videon teille katsottavaksi tänne YouTubeen. Ja tolleen. Joo. Miten minä tiedän pikoja, niin ainakin varmankin luulis, se pitää vielä selvittää, että miksi käpi kolmella, mutta epäilen, kun edellinen omistaja kertoi, että ei ole tulppia vaihdettu siihen ollenkaan. Niin olisikohan tulpat vaihtu kunnossa? Kyllä mä oon vähän paskanäköiset tulpat, mitä se on kahtonut. No, ne on vaan pari euroa kappale. 4 kappaletta pitää uusia. Mitähän muuta siinä oli? Niin, katsotuksessa oli tuo vasemman puolen umpia. Se pitää vaihtaa ja tolleen. Leimaa löytyy 8.3.2020 asti. Kahet helvetin hyvät renkaat mukana tuli. Kaveri ajoi vähän märkän päästä sen tupiksen kesärenkkaan, mutta nyt tuli eilen tuli talvirenkkaat siihen, niin ne vaihdan alle. Että silleen. Ajettu olikohan se, että 234, jos musta oikein. Eikä helvetin vähän ajettukin vielä loppujen lopuksi. Että silleen. Mutta minäpä toivotan kaikille hyvää perjantaipäivää. Ja palautta videoita iä. Moikka!